No niin, se on podcaststrategi.comin tiukka haastattelusessio, eli tässä tikkarin vieraana Nuus, eli Riku Vihreä-Saari. Ei muuta kuin onnittelut valmennuspestistä. Kiitos. Näin kävi tällä kertaa. Joo, millä me saatiin sut tähän nyt niinku väännettyä? Miten päädyit tällaisen ratkaisuun? Ruvetaanko tekemään videoita, valmennuksia? No siinähän tietenkin käytiin aivan mielettömän tiukat neuvottelut normaalisti. Mutta siis pääasiahan siinä oli se, että tämä koutsauspuoli. Koutsauspuoli on nyt alkanut viime aikoina kiinnostamaan. Teillä on mun mielestä aika fiksisti järketty se homma. Ja mä luulen, että paitsi että muiden pelille, niin siis siitä tulee olemaan hyötyä mun omalle pelille, kun mä joudun ihmisille selittämään, että mitä tehdään ja miksi. Ja varmasti tulee monia sellaisia kertoja, kun mä huomaan, että mitä helvettiä, että nyt ehkä nousella putoaa pallon väärässä kohdassa, että mä en niin kuin pysty tiettyjä juttuja selittämään niin kuin mä haluun. Ja milloin mä itse huomaan, että tää nyt ei ehkä pitäisikö mennä näin. Että se on niinku tällainen, että siinä missä siinä on niinku PS pelaajille hyötyä, niin siitä on kans sitten mulle hyötyä mun mielestä, että joutuu perustelemaan itsestään selviä päätöksiä, mitkä lopulta sitten ei välttämättä olekaan itsestään selviä. Joo, miten sä kuvailisit tavallaan omaa pelityyliä, eli mitä omahan veturi, jos katsoo sun videoita, niin mitä sä luulet, että ne saa siitä irti? No siis, mä oon nyt pyrkinyt viime aikoina kehittämään sitä omaa juttuani aika paljon. Niin, että mulla on peli on niin kuin tavallaan murrosvaiheessa. Mä pyrin niin kuin siirtymään jossain määrin kortinpelaajasta niin kuin numeropelaajaksi. Että aikanaan kun mä pärjäsin No Limitissä, niin mä pärjäsin niin kuin pääasiassa niiden numeroiden ansiosta niin hyvin kuin mä pärjäsin. Mä luotin niin kuin vuoreen ja mä niin kuin tiesin, että mitä kaverit tekee milloinkin, koska niiden numeroissa nyt sanotaan näin. Ja mä olin niin kuin hyvä tulkitsemaan. Mutta että omaha se on sen verran monisäikeinen peli, siinä on 4 korttia, siinä on enemmän mahdollisuuksia, niin silloin siinä se ei ole ihan niin simppeliä mun mielestä, että niihin numeroihin pitäisi luottaa niin paljon, mitä No Limitissä. Mutta että tällä hetkellä mä haen siihen sellaista niin kuin hyvää balanssia niiden numeroiden ja kortinpelaajan välillä. Mutta että mitä enemmän mä pystyn niin kuin perustamaan päätökseni niille numeroille, niin sitä helpommin mä mun mielestä pystyn perustelemaan ne asiat sitten muille ja myös itselleni. Mutta siis nouset olleet pelaajana, mä oon aina ollut niin, että mä vedän tiukkaa aina floppia ja floppin jälkeen sitten vähän miten sattuu. Että niin se on ollut aikoja alusta asti ja niinhän se tulee varmaan sitten loppumaankin jossain vaiheessa, että jos jengi tajuaa, mutta siis ei se nyt niinku sikäli, ei se niinku mitään rocket scienceia ole edelleenkään, että siihen pyritään, että te tehdään mahdollisimman paljon oikeita päätöksiä ennen floppia ja floppin jälkeen ja näin niinku pokeria se vaan on, että mutta ennen floppia tiukasti ja sen jälkeen vähän mitä tapahtuu. Mulla on ollut itsellään sellainen käsitys, että kohtuu reipastakin vedetään pre-floppina, mutta onko se vain yleinen mielikuva? Se on yleinen mielikuva, mikä ei välttämättä täsmää. Että musta on aina ollut niin kuin... Kiitoksia. On ollut yleisesti Kiitos. Yleisesti ollut niin kuin sellainen mielikuva, että niin kuin Noose vetelee niinku 50 pinnaa hanskoista ennen floppia, mutta eihän se ikinä ole vetänyt. Että No Limitissäkin mä oon ollut enemmän sellainen 21-13 jätkä. Ja omahassa nyt ja varsinkin viime aikoina on kyllä pyrkinyt sitä löysentää, mutta ei musta edelleenkään mitään lagia saa. Että,
Että se on sellainen, mun numerot on varmaan pyöreästi 28-19 tällä hetkellä ennen floppia. Että Kuulostaa suhteellisen solidilta. No niin. Jopa yllättävän solidilta. Joo. No mitäs muuta? Varmaan blogitusta tullaan myöskin sitten näkemään jatkossa. No toivottavasti joo. Sitä päivittelen minkä päivittelen. Pyrin silloin kun pelaan korttia, niin ne päivittelen vähän useammin. Ja silloin kun en pelaa korttia, niin ei se ketään kiinnosta, että no se on nyt pelannut 3 viikkoa pelkkää Football Manageria kotona ja kaivellut munia. Niin. Niin, silloin blogitan enemmän kuin pelaa lappua ja se menee yleensä sillä lailla 1,5 kuukauden sikleissä, että sen 1,5 kuukautta pelaan, sitten otan muutaman viikkoa taukoa, uudistan pääni siitä paskasta ja sitten palaan asiaan, mutta ja kesät on vähän kesiä aina, että kesällä tulee otettua enemmän lomaa kuin sitten silloin, kun ulos ei ole mitään asiaa, eikä talvella. Nimenomaan. Hävisi tikkarilta vähän ajatus tässä. Mulla oli joku hyvä jatkokysymys tässä, mutta maistaa vaikka etanaa välillä. Joo. Miltä se maistuu? Tässä on yleensä sellainen niin kuin mieletön juustokerros päällä, mutta nyt on vissiin tuolla kokilla pudonnut pallo, mutta ei tää sittenkään vielä terveelliseltä näytä, ettei tää ei ole niinku sellaista hätää olemassa. Okei. Mm. No niin, hyvältä maista. Joo, hyvä. Sitä mun piti kysyä, että sitten tosiaan kun painat sen 1,5 viikkoa putkeen, niin millaisia tuntimääriä sitten? 1,5 kuukautta. 1,5 kuukautta. Niin painetaanko sitten niinku ihan ympäripyöreitä päivää? Ei. Aamulla herään, katon onko pöytiä, jos on pöytiä, pelaan muutaman tunnin, sitten syön ja katon välissä Kauniit ja rohkeet ja Emmerdalea ja näin niin kuin normaalisti, mitä nyt sen aikuiset ihmiset katsoo, nimenomaan aikuiset miehet. Ja sitten siinä niin 8 jälkeen alan taas katselemaan, että olisikohan jotain pöytiä jossain. Ja jos on, niin meidän pelaaja menee sinne jonkin aamuyöhön, mutta riippuu ihan niistä pöydistä. Mutta en mä nyt varmaan päivässä varmaan niin aika maksimi, se on 80 tuntia, mitä tulee vedettyä. Mutta että mä oon niin siinä, että se ei oikein sovi mulle, että pelataan niin kuin tunnin 2 sessioita. Että mä oikeastaan pääsen vasta vauhtiin siinä niin 1,5 tunnin jälkeen, että kun alkaa olla vähän niin kuin tatsia siihen hommaan. Ja imago luotu? No imago on yleensä kyllä luotu ja valmiiksi. Ei se siinä, mutta että, se on vähän aina kuitenkin niin, että siitä peliseudusta riippuu, että paljonko kannattaa pelata ja missä. Näinhän se on. Mies on vähän etänään välissä. Joo. Sä oot myös aika pitkälti niinku urheiluystävä ja ainakin aikaisemmin muistan, että on tullut urheilupetsailua harrastettua. Vedämme hommaahan se on, mutta haukkaa. Että nyt se on pikkasen vähenemään päin, mutta ei siihen vieläkään niin täyttä stoppia ole tullut. Isommat metsit on jäänyt lyömättä, mikä on tietenkin silkkaa säästöä, mutta että kyllä tässä nyt vielä tulee iskettyä. Onks mitään? Iskettyä jonkun verran, mutta ei nyt yhtä paljon onneksi mitä aiemmin. Onks mitään suosikkilajeja, mitä tulee petsattua enemmän? Ihan siellä? Mitä nyt sattuu vaan, mikä nyt sattuu vähänkin urheilua muistuttavan, niin kaikki käy. Kaikki käy, että amerikkalainen jalkapallo oikeastaan kaikista paras, mutta nyt on varsinkin viime aikoina on niinku jonkun verran tuohon golfiinkin syttynyt, että se on niinku pienellä panoksella saa niinku sellaisen 4 päivän koko vartalo uskomattoman silti.
kun niinku joka lyönnistä voi ottaa aina niinku pienet että niinku täysin pöpelikköön painavat, niin sehän on se on niinku se sillä että siinä on niinku pienellä panoksella saa niinku maksimaalisen viihdearvon, jos niinku tilttiä pitää viihdearvona, mutta kuka mitenkin. Meidän pitää ehdottomasti lähteä heittämään joku ravikeikka. Ei kesällä. Jumala. Kyllä. Me hei. Vieläkin kuulen muistan elävästi. Okei. Aika Midnight Sunny se taisi olla. Ja lähdettiin Oulupokeen kanssa Vermoa keskiviikkona katsomaan V-vitosta. Siinä tietenkin sitten puskettiin ja otettiin mäyrää sitten riittävästi siinä. Ja saatiin kuningas idea, että nyt pojat ostetaan hevonen. Ja siinä sitten ostettiin hevonen. Ja niinku samana päivänä? Ei sentään samana päivänä, mutta niinku laitettiin anturat kohilleen, että hevonen ostetaan. Ja se hevonen itse asiassa vieläkin on hengissä. En tiedä kyllä yhtään missä hapassa se on, mutta että useinhan niin kuin näissä hevoshommissa käy niin että niin kuin hevosista katsotaan ensin sukutaulu, katsotaan, että ai helvetin hyvältä näyttää, hyvä polle tulee ja ihmetellään vähän, että on se ihme, kun kuitenkin näin hyvä sukusta näin halvalla myydään. Siinä on niinku sellainen sitten, että se selvii tietenkin, että silloin ne niinku takajalka paskana ja etujalkakin vähän ja varmaan häntäkin paketissa, niin se on ehkä tää varsinkin hevosten omistaminen, se oikeasti niin rakkaista touhua. Mulla on 3 ollut ja 4 ei tuu. Joo, ymmärrän kyllä itsekin. Mutta vermoreikkejä. Samoissa jutuissa olleena. Mutta... Joo, näin. Se ei oikein plus EV-bisnes. Selvä. Eiköhän tässä turistu tärkeimmät. Onko pokkalla vielä jotain lisäkyssäriä vai keskitytäänkö vähän välillä niin kuin tähän etanan syömiseen? Silloin ehkä pelkkä annoskateus, mä epäilen. Nimenomaan. Ei muuta kuin kiitoksia Nooselle ja eiköhän me kuulla miestä jatkossa. Toivottavasti. Paljon lisää. Yes. Kiitos.